lasin alla. Ja mä vaeltelen sekavana tyhjään tauluun kankahilla. On aina kuitannut onneni apilalla. En osaa nauttia tuloksista, vaikka ne olis tullut työllä ja sikaniskalla. Tässä on mennyt pari vuotta autopilotilla. Ei sinä ehtinyt kuuntelee. Mä oon opetellut puhumaan ja alkanut huolella tunteilee. Mä oon ottanut itelleni aika ja satsannut suhteeseen. Silti mun pääni on tyhjä kun tuntulin laki josta puut. Miks sydän ei oo happy, vaik se on laki niin kuin nuut. Pohjennut ilmapallo ja autiomaulu. On hiekka silmissä, mut en mä näkis mitään muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin. Ajatuksissa